Anneli Huhtamäki kättelee juuri. Ja ovella näyttää olevan sitten mies, jonka kaikki varmasti tuntevat, yksi tämän vuoden kohauttajista. Ensi vaaleissa ja sitten ehkä vähän muutenkin kansanedustaja Toni Halme on tulossa kättelemään. Halme ja presidentti ovat pienet riitansa tai erimielisyytensä sopineet, tai ainakin Halme kertoo pyytäneensä anteeksi eräitä lausuntoja presidentistä. Ja katsotaan, että miten kättelee kristillisdemokraattien ryhmäjohtaja Päivi Räsänen pappismiehinen. Ja hänen jälkeensä Petteri Saario, luotodokumenttien tekijä. Hyvä, ja katsotaanpa, miten tämä Halmeen tervehtiminen tapahtuu. Hyvin lämpöisesti, hyvin lämpöisesti. Vanhat ovat vanhoja, niitä ei enää muistella. Frakki päällä. Kyllä.